Sotkamossa. Sotkamo tunnetaan nykypäivänä paitsi matkailusta ja urheiluopistosta ja pesäpallojoukkueesta, niin myös Talvivaaran nykyisin Terrafamen kaivoksesta. Ja siihen perustui se rikkihappoon, mutta se markkinoitiin bioliuotuksena. Ja minä olen sanonut, että jos se olisi aitoa bioliuotusta, täällä olisi tie kuralla ympäri maailmaa kaivosalan ihmiset kahtomaan ihmettä. Det var ju så att det skulle absolut inte vara något som helst besvär för oss. Ingenting, inga negativa alls. Det var Pekka Perä, alltså den här direktören. Ja sitten kun kaivos kertoo, miten hyvä työllistäjä tämä on. Poliitikot uskoo siihen, että se on niin ja niin työllistävä vaikutus. Kun viisaat insinöörit kertoo sen. Ministeri oli jo vetämässä Talvivaaran päälle Punakylällä kaikki. Mutta sitten seireenit rupesi laulamaan. Ja siinä kävi sitten niin kuin kävi. Talvivaaran nykyisin Terrafamen kaivos tunnetaan valitettavasti onnettomuuksista. Fyra gånger hade varit stora utsläpp som har, vad heter det, offentliggjorts. Ja silti ne ei uskalla kukaan nousta niinku vastustamaan mua. Ei pelkästään sen tietämyksen ja ammattitajun takia, mutta sen, että mulla on tieto niistä asioista, joita ei saa tuvalla julkisuutta. Että nikkeliä siinä päästössä pääsi niin ehkä 35 tonnia ja uraania noin 8000 kiloa, eli 8 tonnia. Mutta sinkkiä paljon enemmän ja alumiinia peräti 1000 tonnia. I bastun hustar vi båda. Och vi tänkte att underligt, inte har vi husta normalt. Det var också samma sak när jag diskar, jag har här vd spis och värmar vatten på den och diskar där, så hustar jag hela tiden. ...2016 tätä reittiä tuli sulfaattia noin 12 000 tonnia. Ja edellisenä vuonna ehkä 15 000, 17 000 tonnia. Ennen kuin lisätään purkuputken päästöihin, niin kokonaispäästö on näinä vuosina sitten 25, jopa lähes 30 000 tonnia. Och nu är ju Talvivaara i konkurs och då kunde de mena det att inte kan man låta ett konkursbolag ha någon förpliktelse att rengöra någonting som de någon har smutsat ner. Så det hänger nu och den här nya firman Terrafame, så den har inte heller gjort någonting åt den saken. ...2010, kun tuotanto siellä alkoi, niin käyttöpääomaa on tarvittu kaivoksen ulkopuolelta keskimäärin 200 miljoonaa euroa joka vuosi, jotta se kaivos voi pyöriä. Siellä pitäisi olla nikkeliä siinä tavarassa noin viisinkertainen määrä, niin päästä suunnilleen plus minus nolla tulokseen. Jotkut sanoivat, että se on poliittinen kaivos. No se on selvä, että siinä ei normaali yrityselämän laiteet tunnu toimivan. Tämä on yksi maailman hurjimpia kaivoskokeiluja tällä koko maailmassa. Ja kun ajatellaan, että se on jo 10 vuotta pyörinyt.